Noustaan seisomaan. Ja sanotaan näin niin, että me todella tarkoitetaan tätä, mitä me sanotaan. Niin, että sä todella tarkoitat sitä, mitä sä sanot. Jeesus on antanut minulle kaiken voiman yli kaikkien vihollisen voimien. Minä tallaan käärmeitä ja skorpioneja. Eikä mikään vahingoita minua, koska minulla on voima yli vihollisen. Minulla on auktoriteetti yli vihollisen kyvyn. Vihollisella ei ole mitään auktoriteettia minun ylitseni. Eikä yli kenenkään, joka on Kristuksessa. Minulla on auktoriteetti yli hänen kykynsä. Ja hänen kykynsä täytyy kumartaa auktoriteettini yli edessä. Joten minulla on voima yli vihollisen. Ja Jeesus sanoi tämän asian, koska hän meni isän tykö. Ja minä uskon häneen. Minä voin tehdä hänen tekojaan. Ja suurempiakin. Hän meni isän tykö, jotta minä voin tehdä Jeesuksen tekoja. Voin tehdä suurempia tekoja, koska hän meni. Ei sen tähden, mitä minä teen. Vaan sen tähden, mitä hän teki. Hän riisui aseista vihollisen täydellisesti. Riemuiten voitosta. Tehden vihollisen julkisen häpeän alaiseksi. Vihollisen voittaminen on kulkemista hyvissä töissä. Joihin minut on ennalta säädetty kulkemaan. Aamen. And good afternoon. Hyvää iltapäivää. And good to see you all. Mahtava taas nähdä teitä. And is everyone good? Kaikki voi hyvin. Yes. Amen. Praise God. Amen. Ylistys Herralle. Saitteko hyvää ruokaa? Yes. Amen. Praise God. Yes. Praise God. But we're getting to the food of the spirit. Nyt mennään hengen ruokaan. Amen. I believe the Lord has some stuff for us to go through today. Uskon, että Herralla on nyt meille tässä asiaa, mitä pääsemme läpikäymään. Just wanted to say thank you to Chris for the first half. Ja halusin taas kiittää Chrisiä tästä ensimmäisestä puoliskosta. Well, let's open our manuals to page 72. Aukaistaan meidän manuaalit ja mennään sivulle 72. Section 9. Siellä on 9. osio. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Thank you, Lord. Man. Section 9, 72. Osio 9, sivulla 72. Let's for a few minutes just pray in the spirit. Can we do that? Rukoillaan muutama minuutti nyt hengessä. Yeah, let's just pray in the spirit. Rukoillaan hengessä. So Father, we just thank you for utterance right now. Isä, me kiitetään, että meillä on mitä puhua. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Levrozog lojevraha. Limba shededike. Zenegle zile girosko vrozoko sima. Sheneske vlazile kiriski vrozoko temo. Vrahandile giriski vrozoko zakretivo. Kenegle zitele kiriski vrozoko tema.
The Lord is saying, my people. Herra sanoo, minun kansani. I know how you have called out to me. Tiedän, miten te olette huutaneet mun puoleeni. I know how you have desired to walk in the power that you read about in my word. Ja tiedän sen, että te haluatte kulkea siinä minun voimassani, josta olette lukeneet. The Lord is saying, now is the time. Ja Herra sanoo, että nyt on aika. That you will step out of the boat and walk on the water. Että te astutte laivasta, veneestä ulos ja kävelette vetten päällä. Now is the time that you shall see all that I promised to do through you. Nyt on se aika, kun te näette ja teette kaiken sen. So take my word. Joten ottakaa mun sanani. Believe my word. Uskokaa sanani. Speak my word. Puhukaa sanani. For the best days that you've ever seen are ahead of you. Sillä parhaat näkemänne päivät ovat vasta edessänne. For my spirit will flow through you. Sillä minun henkeni tulee virtaamaan teidän kauttanne. And it shall be a mighty flood that shall flood this nation. Ja siitä tulee väkevä tulva, joka tulvii koko kansan ylle. It shall drive away and drown all sickness and disease. Ja se ajaa pois ja hukuttaa kaiken sairauden. All fear and confusion shall be drowned. Kaikki pelko, hämmennys hukkuu pois. For the greatest days of this nation are ahead. Sillä tämän kansan suurimmat päivät ovat vasta edessä. And I choose to work through you, says the Lord. Ja Herra sanoo, minä valitsen tehdä työtäni teidän kauttanne. I am in you. Minä olen teissä. And I will work through you. Ja minä teen työtäni teidän kauttanne. And this nation shall see my glory. Ja tämä kansa näkee kirkkauteni. It shall be revealed. Se tulee paljastetuksi. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Praise God. Amen. Ylistys Herralle. Thank you, Lord. Kiitos Herra. Thank you Lord. Rabra zogo ziti brahashine genosko. Yeroshi. Tenebro zolo goroske brahasi keshe kleskite. Terebro zoklo skite brahondo. Tom, why don't you come over and stand over here? Tom, tuppa tänne seisomaan. Just stand over here. Seiso tässä. Over here, right there. Lift your hands to heaven. Ja nosta sun kädet taivasta kohti. Thank you, Lord. Kiitos Herra. Before I came today, ennen kuin mä tulin tänne tänään, eilen, we asked our church, me pyydettiin meidän seurakuntaa, that if they have any prophetic words to give, että jos heillä on jotain profetaalista sanomaa, mitä voisi jakaa, share them with me, että ne jakaisi ne mun kanssa. Because as I go on these trips, joten kun mä lähden näille mun matkoilleni, I believe God can speak to people and God wants to help people. Mä uskon, että Jumala haluaa puhua ihmisille ja auttaa teitä. And one of the ladies in our church. Ja eräs meidän seurakuntamme naisista. She told me you're going to meet Tom. Ja sanoi, että sä tuut tapaamaan Herran nimeltä Tom. And she said Tom's going to have certain problems and all the rest of it. Ja sitten sanoi, että Tomilla tulee olemaan tiettyjä ongelmia, mutta so ja kaikki se muu. Ja mä sanoin kiitos. So yesterday this brother came to me. Joten eilen tämä veli tuli mun luo. I don't know why these guys don't leave us alone in our lunch break. Mä en oikein ymmärrä, miksei nämä kaverit jätä meitä rauhaa meidän lounastauoilla. But anyway, he kept insisting in coming to talk. Mut hän niinku, että nyt on tultava juttelemaan. He told me about the situation. Kertoi tilanteestaan. And I said, what's your name? Ja sit mä kysyin, mikä sun nimi on? He said, Tom. Hän sanoi, Tom. I said, okay. Mä sanoin, ok. We have to pray for you. Nyt pitää rukoilla sun puolesta. Amen. Amen. Why would the Lord use somebody to speak to me and all the rest of it? So God has a plan. Joten miksi Herra olisi käyttänyt jotain puhuakseen mulle? Jumalalla on sulle suunnitelma. Laita silmät kiinni. Ja me palvellaan sua. Voitte ojentaa kätenne. Ja uskomme, että täysi terveys tulee sua kohti nyt. Siis täysi vapaus. Thank you, Lord. By the authority of the name of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen nimen auktoriteetilla. Complete freedom in your life. Täysi vapaus sun elämääsi. Complete freedom in your life. Täysi vapaus sinun elämääsi. Be free now. Ole vapaa nyt. All chains be broken. Kaikki kahleet te murrutte. Be free. Ole vapaa. Be free right now. Ole vapaa nyt. In the name of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen that's nimessä. The Holy Ghost. In the name of Jesus Christ. Pyhä Henki. Complete Jeesus. Freedom. That's it.
Täysi vapaus. Complete freedom right now. Täysi vapaus. Yeah, a new joy. Uusi ilo. A new joy come upon your life. Uusi ilo sun elämäsi ylle. Oh, your feet will run. Ja sun jalat tulee juoksemaan. You'll run, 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 run. Sä juokset, run. Juokset, juokset. You'll run like Elijah. Juokset kuin Elia. Run. Juokset. Strengthen your legs. Vahvistuu sun jalkasi. And you'll run with the call of God that's ja sä juokset life. Sillä Jumalan kutsulla, joka on sun and elämän Tom, yllä. Right now, ja Tom, nyt. In the name of Jesus Christ, Jeesuksen Kristuksen I nimessä. Declare you free. Mä julistan sut who vapaaksi. The Son sets free, jonka poika vapauttaa. Is free indeed, on todellisesti vapaa. Be free now, in ole Jesus vapaa name. Nyt Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Praise Amen. God. Amen. Ylistys Amen. Herralle. Praise God. Okay, let's go to page 72. Eli mennään sinne sivulle 72. Section 9. Osio 9. Hallelujah. Amen. We're looking at divine healing and the will of God. Me katsotaan nyt jumalallista parantamista ja Jumalan tahtoa. Amen. Mm-hmm. To have the power of God released through you. Jotta Jumalan voima voi vapautua sun kauttasi. To bring freedom to others. Jotta se voi tuoda vapauden muille. Faith is necessary. Siihen tarvitaan uskoa. Amen. Amen. Say this, say I if I have Jesus. Sano näin, jos minulla on Jeesus. I have faith. Minulla on usko. Amen. Amen. What is the greatest miracle ever? Mikä on suurin ihme? Mitä voi tapahtua? It's the new birth. Se on uudesti syntyminen. Being born again. Se, että sä uudesti synnyt. Translated from darkness into light. Sut siirretään pimeydestä valkeuteen. From a child of the devil to a child of God. Vihollisen lapsesta Jumalan lapseksi. Receiving eternal life. Ja saat vastaanotat ikuisen elämän. It's the greatest miracle. Se on suurin ihme. Amen. Everyone agree with me? Kaikki on samaa mieltä. Okay, watch this. Kattokaa. So if and how did you receive this miracle? No miten sä sait? Miten sä vastaanotit tän ihmeen? By faith. Uskon kautta. Amen. So we could say. Joten me voitais sanoa. Your faith has already jumped 6 feet. Että sun usko on jo hypännyt sun pituuden verran. Kuusi jalkaa. Already jumped 6 feet. Se on jo hypännyt tänne asti. If every other miracle is lower than the greatest miracle of salvation. Joten jos jokainen muu ihme on alempi, matalampi tasoinen ihme kuin se pelastuminen. If your faith has already jumped 6 foot, it can jump 5 foot. Joten jos sun usko on jo hypännyt sun korkeuden verran, niin se voi hypätä vähän matalammallekin, eikö niin? Amen. Amen. It can jump 4 foot. Se voi hypätä 4 jalkaa. And 3 foot. Kolme jalkaa. So we do not have a faith problem. Joten ei meillä ole mikään uskon ongelma. Say this, I do not have a faith problem. Sano, minulla ei ole usko ongelmaa. We have faith. Meillä on usko. The devil tries to convince us. You don't have faith. Vihollinen yrittää vakuuttaa meitä, että sulle ei ole uskoa. This is where you have to say, shut up. Tässä tilanteessa sä sanot sille, on hiljaa, sulla ei ole uskoa. Amen. Amen. And we looked at earlier. Ja aikaisemmin katsottiin. When the Bible talks about faith. Kun Raamattu puhuu uskosta. Faith. Usko. It understands authority. Ymmärtää auktoriteetin. And is released by your words. Ja se vapautetaan sun sanojesi kautta. Amen. Amen. Also, real faith, real faith. Myös todellisuudessa oikea usko is stubborn. On itsepäinen. See, many of you are stubborn anyway, I know. Monet teistä on joka tapauksessa itsepäisiä. But stubborn in faith we need to be. Itsepäisiä uskossa, näin meidän tulee olla. This is why that lady, that Canaanite woman. Joten siksi tämä kanaanilainen nainen. She refused to take no for an answer. She stood her ground. Hän ei suostunut, että hänelle vastataan ei. Hän seisoi päättäväisesti. What's even crazy when Jesus didn't even respond to her and she started worshiping. Ja vaikka Jeesus ei edes reagoinut häneen, niin hän alkoi palvoa Jeesusta.
John G. Lake. John G. Lake. He used to hold training sessions that to train believers to heal the sick. Hän piti tällaisia koulutusseminaareja, sessioita, missä hän koulutti kristittyjä. And this is where we get the term DHT, Divine Healing Technician. Ja sieltä tämä termi DHT, jumalallisen parantamisen tekniikko, tulee. See, while we got people like Smith Wigglesworth. Meillä on ihmisiä kuten Smith Wigglesworth. Catherine Kuhlman. Catherine Kuhlman. Some of the great leaders that we, generals that we talk about. Ja joitakin meidän aikamme suuria kenraaleja, joista puhumme. What they did, they had great power displayed in their meetings. He osoittivat suurta voimaa kokouksissaan. But they never trained others how to do this. Mut he ei koskaan kouluttanut muita tekemään samaa. And John G. Lake, he had great success within his own life. Ja John G. Lakella oli suuri menestys oman elämänsä aikana. They had 100,000 documented healings. In 5 years. Heillä oli 100,000 dokumentoitua parantumista 5 vuoden ajalta. And the mayor even came to them and said and presented a certificate for having the healthiest city because of their work. Ja jopa pormestari toi heille sellaisen todistuksen, että se kaupunki oli kaikkein tervein kaupunki. Are you with me? Heidän aikanaan. And when he used to conduct training sessions like this. Ja kun hän piti tällaisia koulutussessioita. At the end of the training session. Koulutussession päätteeksi. They were given a name of a terminally ill person. Heille annettiin kuoleman sairaan ihmisen nimi. They were to go to that person. Niiden piti mennä tämän henkilön luo. And if that person never got healed. Ja jos ei tämä ihminen sit koskaan parantunut. They would not qualify. Niin niistä ei tullut päteviä. They had to stay with the person until the person got healed. Niiden piti viipyä tämän henkilön luona kunnes tämä parani. And if the person never got healed, they never came back. Ja jos tämä henkilö ei koskaan parantanut, he ei voinut palata takaisin. This is the type of faith. Tämän kaltainen oli se usko. Stubborn faith. Päättäväinen, itsepäinen usko. Bulldog faith. Bulldogi usko. Pitbull faith. Pitbull usko. See, I've got a pitbull. Mulla on pitbulli. I've got a dog, right? Pitbull. No, mulla on koira. And well, sometimes when you take him to the park. Ja joskus kun se vie puistoon. He'll jump up. Se hyppää. And he'll bite a branch. Ja puree oksaa. And it'll just hang there. Ja siinä se vaan roikkuu. Like this. Just hang there. Roikkuu. Yeah, just hang there. Just roikkuu, lock. Ei päästä irti. It will lock its jaw. Leuat menee lukkoon. On the branch. Oksaan. And hang there. Maybe 10-15 minutes. I would have to force it to tell it to come down. Ja roikkuu siinä 10-15 minuuttia, että mun on pakotettava se sieltä alas. This is how our faith must be. Näin meidän uskon tulee olla. Do this with your hand. Tee näin sun kädellä. Lock. Kiinni. And hold on. Pidät kiinni. Until the person is healed. Kunnes tämä henkilö on parannettu. We refuse to be moved. Me ei suostuta liikkumaan pois siitä. And while you're locked on. Ja kun saat siinä kiinni lukossa. The devil's, you silly man, nothing's happening. Vihollinen siellä puhuu, häh, tyhmä mies, mitä ei tapahdu. Give up. Anna, lopeta jo, luovuta. Say this when you say. Sano. Say, I'm not the giving up type. Mä en ole luovuttaja. I don't give up. Minä en luovuta. I had a prayer request. Sain rukouspyynnön. Last year. Viime vuonna. A gentleman had a cancerous growth in the neck. Jollain miehellä oli syöpäkasvain kaulassa. And at the same time arthritis. Ja samalla myös reuma, eikö niin? And it was a little bit distant from me. Hän oli jonkun matkan päässä mun luota. So every week he would call me to minister to him. Joten joka viikko hän soitti mulle, että mä palvelisin häntä. And I agreed. I said, call me every week. Mä suostuin siihen, että joo, joka viikko soitat, niin rukoillaan. So every time he would call me. Joten jokaisella kerralla kun hän soitti. I would say, growth, you dissolve. Mä sanoin, että kasvain, sä liukenet. Arthritis, you get out. Nivelreuma, sä lähdet ulos. Same words, growth, you dissolve.
kasvain liukenee. Arthritis, you get out of this body. Ja reuma ulos. 8 months. 8 kuukautta. Every week he would call. Joka viikko hän soitti mulle. After 8 months. 8 kuukauden jälkeen. The growth disappeared. Kasvain hävisi. And the arthritis disappeared. Reuma hävisi. I was willing to stand with him. Olin halukas, että minä seison hänen kanssaan. 8 months. 8 kuukauden ajan. What is that? That's faith. Tämä on uskoa. That's stubborn faith. Itsepäistä uskoa. That's bulldog faith. Bulldogi uskoa. Amen. Amen. Actually, let me take this further. No, viedään tätä vähän pidemmälle. The Bible says that we actually have the faith of the Son of God. Raamattu sanoo, että meillä on Jumalan pojan usko. The life I now live. Elämä, jota nyt elän. I live by the faith of the Son of God. Elän Jumalan pojan uskon kautta. Yes. Hallelujah. Amen. Jesus's faith has been tested and tried. Jeesuksen usko on testattu, se on koeteltu. Jesus's faith took him out of the grave. Jeesuksen usko toi hänet ulos haudasta. Conquered sickness, sin, hell, death and the grave. Voitti sairauden, kuoleman, helvetin, haudan. Tällaista uskoa meillä on meidän sisällämme. Amen. Do you have that faith? Onko sulla tämä usko? Amen. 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 We have that faith. Meillä on tämä usko meidän sisällämme. Faith begins where the will of God is revealed. Usko alkaa siitä, kun Jumalan tahto tulee tunnetuksi. You're not going to have faith sulla if you don't uskoa, know God's will. Ellet sä tiedä, mikä Jumalan tahto on. Amen. Otherwise, you'll be praying in doubt and uncertainty. Muuten sä rukoilet epäilyksestä ja epävarmuudesta käsin. So we have to know the will of God. Joten meidän tulee tuntea Jumalan tahto. So we're going to look at God's will. Joten nyt katsotaan Jumalan tahtoa tämän session aikana. So page 72. Eli sivu 72. What is God's will? Mikä on Jumalan tahto? John 10:10. Johannes 10:10. The thief comes not but for to steal, to kill and destroy. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. And I have come that you may have life and have it more abundantly. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Amen. Amen. Isn't that clear? Eikö tämä ole aivan selvää? Very clear, black and white, very clear. Mustavalkoista, täysin selkeää. Notice Jesus didn't say I've come to steal, kill and destroy. Huomatkaa, Jeesus ei sano, että minä tulin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. That's how some people think that he came to steal, kill and destroy from them. Jotkut ajattelee näin, että Jeesus tuli varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan heitä. He said the thief comes to steal, kill and destroy. Jeesus sanoo, I have come. Että varas se tulee varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, mutta minä olen tullut. That you may have life and have it more abundantly. Että teillä olisi elämä ja yltäkylläinen elämä. So we can say God's will must be that everyone might have life and have it more abundantly. Joten me voidaan sanoa, että Jumalan tahdon täytyy olla, että kaikilla on elämä ja sitä yltäkylläisesti. Amen. Amen. God's will is everyone in this room experience abundant life. Jumalan tahto on, että jokainen tässä huoneessa kokee hänen tahdon, elämän, yltäkylläisen elämän. Että sinulla on tarpeeksi elämää itseäsi ja muita varten. Oh brother, but I'm so dry. Mut veli, mä oon niin kuiva. No you're not. Etkä oo. You're not dry. Et sä oo kuiva. You're believing a lie. Sä uskot valetta. That rhymes, isn't it? You're not dry. Sä et ole kuiva. Sä uskot valheeseen. Se sopii enkuksi runoon mittaan. Amen. We have abundant life inside us. Meillä on yltäkylläinen elämä meidän sisällämme. This is why our Savior came. Ja tätä varten meidän pelastajamme tuli. Sometimes, you know, they say, brother, we just under a closed heaven. Jotkut sanoo, mutta veli, me ollaan ihan kiinni olevan taivaan alla. Yeah, we need to pray to open the heaven. Meidän täytyy rukoilla, että me saadaan taivaat auki. Has anyone heard this teaching? Onko joku kuullut tällaista? About opening heavens? Siitä, että sun pitää saada taivaat auki. Anyone?
Onks kukaan? Brother, let's pray. We need to open the heavens. Nyt pitää rukoilla ja saada taivaat auki. Let me show you something. Mä näytän teille jotain. When Jesus was baptized. Kun Jeesus meni kasteelle. What happened? Mitä tapahtui? The heavens opened. Taivaat aukeni. And the voice came. Ja ääni tuli. And he said, "This is my beloved son." Ja sanoi, että tämä on minun rakas poikani. In whom I am well pleased. Johon olen mielistynyt. Yes. Amen. Amen. Good afternoon. Amen. Hyvää iltapäivää. Amen. Eikö niin? So the heavens opened. Eli taivas on auki. And the voice said, "This is my beloved son." Tämä on mun rakas poikani. In whom I am well pleased. Johon olen mielistynyt. My question: did the heavens open? Joten mun kysymys on, aukeniko taivaat? Is there any record they closed? Onko mitään kirjattua tapahtumaa, että ne olisi mennyt kiinni jossain vaiheessa? No. Watch this. So the heavens are open over Jesus. Amen. Joten taivas on auki Jeesuksen yllä. The Bible says, therefore, if any man be in Christ. Ja Raamattu sanoo, että jos siis joku on Kristuksessa. If you are in Christ. Jos olet Kristuksessa. The heavens are always open. Taivas on koko ajan auki. Amen. Amen. We've been to some, I've been to some dark countries. Mä oon käynyt aika pimeissä maissa. I don't waste my time praying prayers. Lord, open the heavens. Enkä kuluta aikaani siihen rukoillakseni taivaita auki. Because when I step off the plane. Koska kun mä astun lentokoneesta ulos. If the heavens were closed before, now they're definitely open. Jos taivas sattui olemaan kiinni ennen, niin nyt se on ainakin auki, kun mä oon paikalla. Amen. Are you with me? Yes. So it's messissä. God's will. God's will. Jumalan tahto. That we have life and have it more abundantly. Että meillä on elämää ja elämää yltäkylläisesti. We're looking at divine healing and the will of God. Ja katsotaan edelleen jumalallista parantumista ja Jumalan tahtoa. 1 John 3:8. 1 Johannes 3:8. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Joka syntiä tekee, se on perkeleestä, sillä perkele on tehnyt syntiä alusta asti. Sitä varten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen teot. So God's will must be that the works of the devil be destroyed. Jumalan tahdon täytyy olla, että perkeleen teot tuhotaan. Amen. Amen. The works of the devil must be destroyed. Perkeleen teot täytyy tuhota. This is God's will. Tämä on Jumalan tahto. Look at the next part. Katsotaan seuraavaa kohtaa. Acts 10:38. Apostolien teot 10:38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed of the devil, for God was with him. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen. Hänet, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kansansa. So God's will must be that if someone, that they should be anointed with the Holy Ghost and with power, that they should be going around doing good and healing all that are oppressed of the devil. Jumalan tahdon täytyy olla, että jos Jumala on jonkun kanssa, tämä on pyhän hengen ja voiman voitelema, ja hän kulkee ympäriinsä tehden hyvää ja parantaa kaikki perkeleen valtaan joutuneet. Amen. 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 Are you anointed? Ootsä voideltu? Amen. So if you're anointed, God is with you. Jos sä oot voideltu, Jumala on sun kanssa. And you are to go around doing good. Ja sun kuuluu mennä ympäriinsä ja tehdä hyvää. Healing the sick is doing good. Sairaiden parantaminen on hyvän tekemistä. Amen. Amen. And healing all who were oppressed of the devil. Ja että sä parannat kaikki perkeleen valtaan joutuneet. Satan is the oppressor. Saatana on se, joka painostaa, sortaa. Jesus is the liberator. Jeesus on vapauttaja. Simple, very simple. Tosi simppeliä. Amen. Are you with me? Yes, me ymmärretään. Okay, look at this. 3 John verses 1 and 2. Kolmas Johanneksen kirje 1 ja 2. 3 John 1 verse 2, sorry. Yeah. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prospers.
Rakkaani, minä toivotan sinulle, että kaikessa menestyt ja pysyt terveenä, niin kuin sielusikin menestyy. So what can we say? God's will must be that we prosper. Jumalan tahdon täytyy olla, että me menestymme. Yes. And be in health. Ja pysymme terveinä. As your soul prospers. Niin kuin meidän sielummekin menestyy. Before you can be in health, you may need to be healed. Ennen kuin voit pysyä terveenä, sinun täytyy ehkä parantua. Amen. Say to say God's will. Sano, että Jumalan tahto. God's will for you is not to be sick and healed and sick and healed and sick and healed and sick all your life and healed, sick and healed. God's will. Jumalan tahto ei ole, että sä olet sairas, terve, sairas, terve, sairas, terve läpi koko elämäsi. God's will for me and you. Jumalan tahto sua ja mua kohtaan. Is that we be in health. On se, että me vaellamme terveydessä. The moment sickness touches us, it dies. Sillä hetkellä, kun sairaus meitä koskettaa, se kuolee. Amen. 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 Any more amens? Onks lisää aamenia? Amen. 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 Yeah. God's will. Jumalan tahto. Is that sickness does not affect us in any way. On se, ettei sairaus vaikuta meihin millään tavalla. That we live long and strong in this planet. Että me elämme pitkään ja vahvoina tällä planeetalla. Amen. Amen. Most people have a miracle mindset. Miracle and miracle and miracle and miracle healing. Listen, God wants us to live in divine health. Useimmilla meistä on tällainen ihmementaliteetti, että ihmeestä toiseen pitää vaeltaa, mutta Jumala haluaa, että me vaelletaan koko ajan jumalallisessa terveydessä. Can you believe this? Et sä usko tämän? Can our mind go this far? Voiko meidän mieli mennä näin pitkälle? Vai ollaanko me niin tottuneita lääkäreihin? We need to start believing Dr. Jesus. Meidän täytyy nyt alkaa uskoa lääkäri Jeesukseen. He's a specialist. Tohtori Jeesukseen. Hän on erikoislääkäri. Amen. Amen. Are you with me, guys? Yes. Divine health. Say it's divine health. Sanokaa jumalallinen terveys. Amen. It's God's will. It's God's will. Se on Jumalan tahto meille. That we live in divine health. Että elämme jumalallisessa terveydessä. Matthew 6, 9 and 10. Matteus 6, 9 ja 10. After this manner, therefore pray you that the Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Rukoilkaa siis te näin, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. God's will must be that his will be done on earth as it is. In heaven. Jumalan tahdon täytyy olla, että hänen tahtonsa tapahtuu maan päällä niin kuin taivaassa. Amen. Amen. Yeah, no sickness in heaven. Ei ole yhtään sairautta taivaassa. Yeah, there's no flu in heaven. Ei ole flunssaa siellä. Huh? No disease in heaven. Ei mitään tautia. There's no pain in heaven. Ei kipua. Amen. This is God's will. Ja tämä on Jumalan tahto. Not just when we go to heaven. Ei vaan vasta silloin kun mennään taivaaseen. Your will be done on tapahtukoon tahtosi. As it is in heaven. Maan päällä niin kuin taivaassa. Amen. Let's have a look at this other one. James 1:22. Jaakobin kirje 1:22. Says, but be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves. Mutta olkaa sanan tekijöitä, eikä vain sen kuulijoita, pettäen itsenne. God's will must be that we be doers of the word of God, and not just hearers. Jumalan tahdon täytyy olla, että me olemme hänen sanansa tekijöitä, eikä vain sen kuulijoita. Question for you. Lift your hands. Kysymys teille. Nostakaa käsi. How many people here believe it's God's will that you have life in abundance. Kuinka moni teistä täällä uskoo, että Jumalan tahto sua kohtaan on, että sinä elät yltäkylläisyydessä? Okay. Next question. Seuraava kysymys. How many people believe that it's God's will that the works of the devil be destroyed? Kuinka moni teistä uskoo, että Jumalan tahto on, että vihollisen työt tuhotaan? Okay.
How many people believe that it's God's will if somebody's anointed? Kuinka moni teistä uskoo, että on Jumalan tahto, että jos joku on voideltu? They go around doing good and healing all that oppress to the devil. Se kulkee ympäriinsä ja parantaa kaikki vihollisen sortamat. How many people here believe? Kuinka moni teistä uskoo? That is God's will that we will walk and live in health. Että Jumalan tahto on, että vaellamme terveydessä. Okay, another question, last one. Viimeinen kysymys. How many people believe? Kuinka moni uskoo? That is God's will. Että on Jumalan tahto. That earth be just like heaven. Että maan päällä on ihan niin kuin taivaassa. Okay, now is the final question. No nyt on siis viimeinen vielä. How many of you believe? Kuinka moni teistä uskoo? That now is God's will. Että on Jumalan tahto. That we be doers of God's will, not just hearers. Että me ollaan hänen tahtonsa tekijöitä eikä vain sen kuulijoita. So everything we've read about. Joten kaikki mikä me ollaan just luettu. We are here. Me ollaan täällä. To make sure. Varmistaaksemme. God's will. Jumalan tahto. Is settled on earth. On vakiinnutettu, asetettu varmasti tänne maan päälle. Amen. That we be doers of God's will. Jotta me ollaan Jumalan tahdon tekijöitä. We enforce God's will. Me vahvistamme Jumalan tahtoa. We proclaim God's will. Julistamme Jumalan tahtoa. We settle God's will. Vakiinnutamme, pidämme sen lujana Jumalan tahdon täällä. Do you know how you settle it? Miten se nyt vakiinnutetaan? Should give you a reason how you settle God's will. Annanko teille syyn siihen, miten se voi tehdä? It's not you come to the front. Ei se ole niin, että sä tuut tänne eteen. And I get the holy oil out. Ja mä otan pyhän öljyn esiin. And I put oil all over you. Ja mä laitan öljyä joka puolelle. See, some of us have had so much oil put on us. Joidenkin meidän päälle on kaadettu niin paljon öljyä. We could fry chicken. Et voitaisiin kanoja paistaa. You don't need any more oil. Sä et tarvitse enempää öljyä. The way you settle God's will. Miten sä pidät vahvana Jumalan sanan on? Is by doing God's will. On tekemällä Jumalan tahdon. It's not you come to the front. Ei niin, että sä tuut tänne eteen. And I blow on you and I spit on you. Ja mä puhallan sun päälle ja syljen sun päälle. And you fall over. Ja sä kaadut. Shake around. Vähän heilut siinä ja sitten taas palaat. And life is normal. Paikallesi ja elämäsi jatkuu normaalisti eteenpäin. No. You want to do God's will. Sun pitää tehdä Jumalan tahto. Believe God's will. Uskoa Jumalan tahto. Speak God's will. Puhua Jumalan tahtoa. And do it. Ja tehdä se. Amen. Amen. I remember a brother of mine. Muistan erään veljestäni. He was in another country in India. Hän oli Intiassa. And we were talking on Skype. Ja puhuttiin sitten Skypen kautta. And I was telling him about the DHT many years ago. Kerroin hänelle tästä DHT:stä vuosia sitten ja sanoin veli. Sun pitää nyt kuunnella tämä Curry Blakein DHT-opetus. This will change your life. Ja se muuttaa sun elämän. And I got a call from him 3 months later. 3 kuukautta myöhemmin hän soitti mulle. Brother Tyron, I need to speak to you. Veli Tyron, nyt täytyy jutella. I said, what's the matter? Sitten mä sanoin, no mikäs nyt? He said, ever since I started listening to the DHT. Siitä lähtien, kun mä aloin kuunnella sitä DHT:tä. I am going everywhere looking for sick people. Mä koko ajan etsin sairaita. That I can bring them healing. Jotta mä voisin tuoda heille terveyden. I said, oh, that's wonderful, that's mä sanoin, amazing. Upeeta, se on hienoa. He said, no, you don't know. Ei, nyt sä et ymmärrä. In our village. Meidän kylässä. We have many animals, cows. Meillä on tosi paljon lehmiä. But the vet has gone and hasn't come back. Mutta eläinlääkäri on lähtenyt eikä tullut takaisin. Now everyone is bringing their animals to me, so I lay hands on them. Ja nyt kaikki tuo eläimensä mun luo ja mä laitan kädet niiden päälle ja parannan ne. And he said the animals are getting healed. Eli eläimet paranee. Because the animals have great faith. Are you with me? Yes, me ollaan messissä. What is he doing? Mitä hän tekee? He's enforcing God's will on earth. Hän vahvistaa Jumalan tahtoa maan päällä. And the blessing even on Abraham was and his descendants that your cattle shall be blessed. Ja siunaus Abrahamin ja hänen jälkeläistensä yllä oli, että hänen karjansa on myös siunattu. Amen. See, when sickness comes into your house. Kun sairaus tulee sun kotiin. You know what you do?
Tiedätkö, mitä sä teet? So tell you what you do. Mitä te teette? You stand up strong. Sä nouset vahvana seisomaan. Relax, yeah, and rentoudut. Ja sä puhut sille. You say in the name of Jesus Christ. Sanot Jeesuksen Kristuksen nimessä. Get out of my house. Lähde ulos. Wrong address. Väärä osoite. Amen. It has to go. Ja sen täytyy lähteä. Why? Miksi? We are enforcing God's will in our life. Koska me vahvistamme Jumalan tahtoa meidän elämässämme, in our minds, meidän mielissämme, in our words, meidän sanoillamme, in our actions, meidän toimissamme and in our home. Ja meidän kodeissamme. Amen. Amen. God's will. Jumalan tahto. What did Jesus say? No mitä Jeesus sanoi? John 6:38. Let's have a look. Johannes 6:38. Johannes 6:38. Oh, this is Jesus speaking. Eli Jeesus puhuu täällä. He said, "For I came down from heaven." Sillä minä olen tullut taivaasta. Not to do my own will. En tekemään omaa tahtoani. But the will of him. Vaan hänen tahtonsa. That sent me. Joka on minut lähettänyt. Amen. Amen. Every healing Jesus did. Jokainen Jeesuksen tekemä parantamisteko was the will of the Father. Amen. Oli isän tahto. Being enforced on earth. Vahvistettuna maan päällä. Yes. Amen. Amen. We are not here to do our own will. Me ei olla täällä tehdäksemme, toteuttaaksemme omaa tahtoamme. We are here me to do täällä the will tehdäksemme of our Father. Meidän isämme tahdon. Amen. Are you with me? Amen. Mukana ollaan. Let's see what time this is. Look at page 73. Katsotaan vielä sivua 73. We've got some great sessions tomorrow. Listen, I'm really excited about tomorrow. Huomisesta mä oon tosi innoissamme. Meillä on mahtavia sessioita tulossa huomenna. We're going to discover the truth about the anointing. Me tullaan saamaan selville, mikä on totuus voitelusta. The truth about generational curses. Ja totuus sukukirouksista. And the truth about being led by the Spirit. Ja totuus siitä, miten henki meitä johtaa. Yeah? But have a look at this. Ja katsotaan tätä. There is no qualification as to which word we are to be doers of and which word we are to ignore. Sitä ei täsmennetä, että minkä sanan tekijöitä meidän tulee olla ja minkä sanan me voimme jättää huomiotta. Amen. Mm-hmm. Okay, is Jesus Lord? Onko Jeesus Herra? Yes. That means he's the master. Se tarkoittaa sitä, että hän on meidän mestari ja Herra. Amen. Amen. That means all of his words must be obeyed. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikkia hänen sanojaan tulee totella. Not the ones we like. Ei vaan niitä, joista me pidetään. And the ones we don't like, we say this is not for me. Eikä niin, että ne, joista me ei pidetä, että näin nyt mua koske. See, in the church now we have a culture. Nykypäivän seurakunnassa meillä on kulttuuri. You say, brother, let's go and do some evangelism. Hei veli, lähdetäänpä evankelioimaan. I don't feel led by the Spirit. En mä nyt koe, että henki mua johtaa sinne päin. I don't feel led. En koe johdatusta. Yeah. So when you say I don't feel led, that's an excuse. Joten kun sä sanot, että en koe johdatusta, se on sun tekosyy. Let's pray. Let's spend some time in prayer. Oh, rukoile. Rukoillaan. Vietetään aikaa rukouksessa. En mä koe nyt johdatusta. Yeah? How many of you know what I'm talking about? Kuinka moni tietää, mistä mä puhun? Me käytetään tätä termiä tosi paljon. En koe johdatusta tähän. And then often now what they want is, ja usein mitä nyt sitten halutaan on, when something is in the word of God, kun jotain löytyy Jumalan sanasta, they want a prophecy of confirmation. Ne haluaa, että se vahvistetaan profetian kautta heille.
And then after the first prophecy, then they want another prophecy. Ja sitten ensimmäisen profetian jälkeen halutaan vielä toinen profetia. Then they want Gabriel to come and deliver the message personally to them. Halutaan, että vielä enkeli Gabriel tulee ja hän henkilökohtaisesti ilmoittaa sanoman sulle. Amen. Mm. We do not pick and choose which word to obey and which word to ignore. Me ei voida valita, mitä sanoja me totellaan ja mitkä me jätetään huomiotta. We are commanded by our captain and chief, the Lord Jesus Christ, to go into the world and lay hands on the sick and they shall recover. Meidän kapteeni, ylipäällikkömme, on komentanut meitä menemään kaikkeen maailmaan ja pistämään kädet sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Brother Curry has taught us. Veli Curry on opettanut meitä. Most people are waiting for a phone call. Ring ring. Monet ihmisistä odottavat puhelua. While God has sent us a letter. Kun Jumala on jo lähettänyt meille kirjeen. Amen. Amen. When you have the letter. Kun sulla on tää kirje. Read the letter. Lue kirje. Do the letter. Tee kirjeen mukaan. The phone call is not needed. Puhelua ei enää tarvita. Amen. Amen. Are you with me? Amen. Amen on this side? Amen myös täällä. Amen yes. On this side. This side's more anointed, I think. I would. More life on this side. Look enemmän this elämää tällä puolella. Let's have a look at this. Okay. Let's have a look at this and then we'll have lunch. Lunch again. Okay. Matthew 22. No niin, Matteus 22. It's in the manual, löytyy manuaalista, sivu 73 edelleen. Are we learning something? Opitaanhan me jotain, yes. We are here to enforce God's will. Me ollaan täällä vahvistaaksemme Jumalan tahdon. Yeah, Matthew 22:35 it says, then one of them which was a lawyer asked him a question, tempted him saying. Ja eräs heistä, joka oli lainoppinut, kysyi häneltä kiusaten. Master, which is the great commandment in the law? Opettaja, mikä on suurin käsky laissa? And Jesus said to him, thou shalt love the Lord your God with all your heart, soul and mind. Ja niin Jeesus sanoi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. And this is the first and great commandment. Ja tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. And the second is like unto it, that thou shalt love your neighbor as yourself. Ja toinen tämän vertainen on, että rakastat lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. On these two commandments hang the law of the prophets. Näissä kahdessa riippuu laki ja profeetat. Love God. Kaikki laki ja profeetat. Rakasta Jumalaa. And love your neighbor. Rakasta lähimmäistäsi. Say this, love God. Sano näin, rakasta Jumalaa. Love your neighbor. Rakasta lähimmäistäsi. Notice Jesus said, if you love me, keep my commandments. Ja huomioikaa, että Jeesus sanoi, jos sä rakastat mua, sä pidät mun käskyt. See, when he in Mark 16 when he called his disciples together like this, called them in a room. Ja Markus 16, kun Jeesus kutsui opetuslapset huoneeseen. He never said, listen guys, I'm going. Ei hän sanonut, hei nyt kaverit, kuulkaa, mä oon menossa. Mä oon lähössä. I want things to change, but if you feel like going out and healing the sick, you know, feel free. Ja mä haluan, että asiat nyt muuttuu, ja jos teistä tuntuu siltä, että te haluatte mennä ulos ja parantaa sairaat, niin olkaa ihan vapaita siihen. How you feel? If you had a good coffee, you had a Red Bull, then go. If you had a cup of tea and just cake and just want to relax, just chill. No miltä susta tuntuu? Jos sä oot juonut kahvia ja Red Bullia, niin jos sä oot valmis menee ja tuntuu hyvältä, niin lähde menee vaan. Mutta jos sä haluat nyt juoda teetä ja syödä kakkuun, niin whatever sen kun sä vaan feel, relaat. Just do whatever you feel. Tee ihan miltä susta tuntuu. No, this was a commission. Ei, tää oli lähetyskäsky, tehtävän anto. Tää oli komento. Yes. Yes. Amen. Amen. To take this glorious gospel into the world. Ottamaan, viemään tämä kirkas evankeliumi maailmalle. And you advertise the glorious gospel by healing the sick. Ja te mainostatte, annatte hyvän maineen tälle kirkkaalle evankeliumille parantaen sairaat. So we're loving God. Rakastat Jumalaa. And we're loving our neighbor. Ja rakastamme lähimmäisiämme. Yeah? Yes. Loving your neighbor is not just washing his car. Washing his car. Washing his car, yeah. Joo, se, että sä rakastat lähimmäistäsi, ei ole vaan sitä, että sä peset sen auton. Not just cutting the grass on his front lawn. Tai että sä leikkaat sen nurmikon sen puolesta. Not just sending him a nice card at Christmas. Tai että lähetät kivan kortin jouluna. Loving your neighbor. Lähimmäisen naapurin rakastaminen on. Is bringing truth to your neighbor. On, että sä tuot hänelle totuuden. Amen. Amen. Healing the sick. Parannat sairaat.
joita vihollinen on kiusannut. Let's have a look at the next verse. Katsotaan seuraavaa jaetta. Matteus 7 ja 12. Therefore all things whatsoever you should want men to do unto you, do so unto them, and this is the law of the prophets. Sen tähden kaikki mitä te tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää myös te samoin heille, sillä tämä on laki ja profeetat. Whatever you would want someone to do unto you, do to them. Mitä sä haluaisit, että joku tekisi sulle, niin tee sä silleen hänelle. Amen. Isn't that good? Aamen. Eikö tämä kuulosta hyvältä? Some serious truth from our Savior. On aika vakavaa totuutta meidän vapahtajaltamme. Treat other people as you would want to be treated. Kohtele muita niin kuin sä haluaisit heidän kohtelevan sua. Amen. Aamen. If you were sick and someone had the power of God in their life to heal you. Jos sinä olisit sairas ja olisi joku, jolla on Jumalan voima parantaa sinut. Would you want them to come and minister to you, healing to you? Haluaisitko hänen tulevan luoksesi parantamaan sinut? Amen. Amen. This is why we must go. Tämän takia meidän täytyy mennä. Because if we were sick. Sillä jos me oltaisiin sairaina. And we, if someone had power of God in their life. Ja jollain olisi Jumalan voima elämässään. And they could bring healing to me. Ja he vois tuoda mulle parantumisen. I would want them to come. Niin minä haluaisin, että he tulisivat. And now we must do unto others. Ja nyt meidän tulee tehdä muille. As we would want them to do unto. Niin kuin me haluttaisiin, että meille tehtäisiin. Eiks niin? So if you believe this. Joten jos sä uskot tämän. You have a healing ministry. Sulla on parantamispalvelu. Amen. Yes. So when we finish this conference. Joten kun tämä konferenssi päättyy. You need to print some business cards. Sun pitää printata vähän käyntikortteja. And write on there. Ja kirjoittaa niihin. The healing ministry of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen parantamispalvelu. And put your telephone number. Laitatte oman puhelinnumeronne. Email address. Sähköpostinne. And start going around. Ja alatte kiertää ympäriinsä. Advertising. Mainostatte Jeesusta. Amen. Listen, I haven't been to Bible school. Mut hei, en mä käynyt raamattukoulua. Peter didn't go to Bible school. Ei Pietarikaan käynyt raamattukoulua. Amen. Amen. I don't feel qualified. En mä koe, että mä oon pätevä tähän. He qualifies us. Hän tekee meistä päteviä, His kyvykkäitä. Blood qualifies us. Hänen verensä tekee meistä kyvykkäät ja pätevät tähän tehtävään. Amen. Amen. We can carry on, well, let's see. Okay. Voidaan jatkaa vielä eteenpäin. We must submit our will. Meidän tulee alistaa oma tahtomme. To the will of the Father. Isän tahdon alle. And our will must be His will. Ja meidän tahdostamme tulee tulla hänen tahtonsa. And do you know what this is called? Ja tiedättekö te, miksi tätä kutsutaan? This is called mind renewal. Tätä kutsutaan mielen uudistamiseksi. Say to say, I'm here. Sano, että minä olen täällä. I'm here. Täällä. Täällä. I'm here. Minä olen täällä. To do the will of my Father. Tehdäkseni isän tahdon. Romans 12. Let's go. Roomalaiskirje 12. Mennään sinne. Hallelujah. Thank you, Jesus. And you know, many people have questions and thoughts like, what about this? What about that? No monilla meistä on kysymyksiä. No entäs nyt tämä juttu ja entäs tämä toinen juttu? Listen, the way you minister healing is just look at the life of Jesus. Eli se tapa, millä sä palvelet sairaita, seuraa vaan Jeesuksen esimerkkiä, hänen elämänsä. If Jesus did it, jos Jeesus teki niin, you do it. Sinä teet samoin. If he didn't do it, jos hän ei tehnyt niin, forget doing it. Niin unohda se. Well, but this was my experience. No, mut mun kokemus on tää. Did Jesus do it? No, tekiks Jeesus niin? No. Ei. Well, throw your experience in the bin. No, heitä sun kokemukset roskikseen. Okay. Romans chapter 12. Roomalaiskirje 12. Because this is Jesus' conference, right? Tämä on Jeesuksen konferenssi. Jesus nyt. Is Lord here, right? Jeesus on herra I never täällä. Knew you were Lord here. Me ei olla nyt herroja täällä. Jesus is Lord. Jeesus on herra. So we follow Jesus. Me seuraamme Jeesusta. His word is final. Hänen sanansa on ylin auktoriteetti. And we are here as ambassadors of the kingdom of God. Jumalan kuningaskunnan suurlähettiläinä.
And we will only speak what our Savior has told us to speak. Ja me puhumme vain sitä, mitä meidän vapahtajamme on käskenyt meidän puhua. Ja me vain vahvistamme hänen tahtoaan. I could have had some wonderful experiences. Mulla on voinut olla aivan mahtavia kokemuksia. But if Jesus never did it. Mut jos ei Jeesus koskaan toiminut niin. Jesus never said it. Eikä Jeesus koskaan sanonut niin. I have no business to preach it. Niin ei mulla mitään oikeutta niitä saarnata. Amen. Are you with me? Amen. Ymmärretäänkö me tämä? Romans chapter 12. Roomalaiskirja 12. Very quick. We've got tosi nopeasti. A few minutes. You know what? Let's have a 15-minute break. Yeah. Nyt on tauon paikka. 15 minuuttia. Really tullaan sitten tähän takaisin. We'll come back in 15 minutes. Eli 15 minuuttia tauko ja sitten jatketaan.